No niin, terve! Meikäläisen nimi on Jonna Lapsi ja tervetuloa uuteen videon pariin. Tää video on noita elokuusta Suomi luopuu maskeista, kasvomaskeista. Kyllä, tännönen uuninen on tullut Turun Sanomiin ja kaikkialle uutisiin. Huomasin vasta eilen illalla, Suomi on tehnyt joskus touko-kesäkuussa päätöksen, että Suomi luopuu maskeista, joka on hyvä juttu. Ei enää kauan kärsinä maskeista, että kiva luopuu. Että joo. Yes. Joo. Tää näin ottaa mukaan varmuuden vuoksi tää 12 kuukauden jäsenyyskortti. Ja jos mä vaikka miihyn noilla kauan, niin pakko miihyä, koska meikäläinen menee seuraava sunnuntaina täti tyköni. Niin, Suomi tosiaan on luopumassa kasvomaskeista. Yes. Kyllä. Joka on tosi hyvä juttu. Tosi hyvä juttu, et mä olen niin iloinen, et tänne on uutisoitu, et joo. Yes. Hyvä Suomi! Vihdoin ja viimein päästetään maskista eroon. En tiedä mitä mä sitten noille maskille, kun pääsee eroon koko kyllä, ai että, sanon minä. Huhhuh, olen kyllä innolla odottanut, että milloin päästäis näistä maskeista. Ja nyt tosiaan elokuussa, näin tuli vaan ilmoitus, että elokuussa sitten luovutetaan maskikäytöstä, että siinä meni jo noin puoli vuotta, kun Suomi käytti maskeja. Joku käytti, joku ei. Ja minä käytin.
niin kauan, että Suomi juo muu maskeista. Olisin varmaan vielä käyttänyt, jos on pakko, mutta tällä hetkellä uutisoidaan, että elokuussa sitten. Elokuussa sitten luovutaan maskeista, joka on maailman hyvä juttu. Kyllä. Mutta hei, tää video taitaa olla nyt tässä sommaru.